Evo tunnetaan paitsi metsistään, niin myöskin monista pienistä järvistään. Tällä Kokemäenjoen ja Kymijoen väliin sijoittuvalla Ylänkö-alueella sijaitsee yli 100 järveä. Jos otetaan tähän Evon alueeseen lähialueet mukaan Padasjoen ja Asikkalan puolelta. Evon järviä on monenlaisia. Täällä on ennen muuta pieniä järviä, joita usein kutsutaan metsäjärviksi. Ne muodostavat pääosan alueen järvistä, mutta esimerkiksi tämä syrjänalueen järvi, jonka rannalla nyt seisomme tässä, on Lähdejärvi. Se saa vetensä pohjavedestä ja niinpä tämä järvi on erittäin kirkasvetinen järvi, lähes yhtä kirkasvetinen kuin valtameret keskiosistaan. Mutta pääosa näistä Evojärvistä on tummia humusjärviä, mutta nekin jokainen järvi on erilainen veden laatunsa, eliöstönsä ja muiden ominaisuuksien puolesta. Evojärviä on tutkittu pitkään, jo vuosikymmeniä, ja itse asiassa vanhimmat tutkimukset Evon alueen järvistä ajoittuvat aina tuonne 1800-luvun loppupuolelle ja 1900-luvun ensi vuosiin, jolloin täällä tutkittiin muun muassa veden järvien lämpötilaominaisuuksia, mutta myöskin jo järvien planktonista on julkaistu ensimmäiset tutkimukset aivan 1900-luvun ensi vuosina. Kuten edellä todettiin, Evojärviä on tutkittu pitkään ja systemaattisemmin 1970-luvulta lähtien. Täällä on tehty valtaisa määrä tutkimustyötä nimenomaan järviin ja valuma-alueisiin liittyen, mutta ennen muuta järviin. Aivan perus limnologista tutkimusta on tehty, mutta sen ohessa ja rinnalla myöskin paljon erilaista ympäristötutkimusta, joka on kohdentunut happamoitumisen vaikutuksiin suomalaisissa järvissä. On tutkittu kalkitusta, järvikalkitusta ja valuma-alueiden kalkitusta, ja tietysti ilmastonmuutos on yksi tämmöinen iso teema, joka on ollut pitkään tutkimuksissa mukana. Meillä on Evon alueelta varmasti laajimmat ja kattavimmat tiedot, mitä Suomen järvistä on olemassa. Miltään muulta alueelta ei löydy vastaavia. Julkaisuja Evon alueeseen liittyen niin järviin kuin muuhunkin ympäristöön, elinympäristöihin ja eliöihin on satoja, jotka on julkaistu pääosin 80-90-luvuilla ja nyt 2000-luvulla. Hyvin mittava joukko erilaisia tutkimuksia ja ne, jotka liittyvät järviin ja järvien eliöstöön, hyvin kertovat selvää kieltä siitä, että vaikka järvet ulkonaisesti ohikulkijalle voivat näyttäytyä hyvinkin samankaltaisina, niin kun menemme yksityiskohtiin ja vähän syvällisemmin tutkimme järviä, niin käy ilmi nopeasti, että jokainen järvi on erilainen. Ne ovat yksilöitä ja niillä on niille ominaiset piirteet, jotka johtuvat paitsi järven pinta-alasta ja syvyyssuhteesta, myöskin järven kemiallisista olosuhteista. Myöskin ihminen maankäytön puolesta metsätalouden osalta vaikuttaa järvien tilaan. Ja yksi merkittävä järvien tilaan vaikuttava tekijä täällä Evolla on majava. Thank you.
niin kuin suuressa osassa Eurooppaa, niin eteläisestä Suomestakin majavat metsästettiin sukupuuttoon jo muutama sata vuotta sitten. Lapissahan ne säilyivät vähän pitempään, mutta täällä Evolla ei ollut satoihin vuosiin majavia ennen kuin sitten ensin 1930-luvulla tuotiin Euroopan majavia, muutama kappale, mutta ne hävisivät. Sitten tuotiin Amerikan majavia 1957, ne istutettiin tuohon itse asiassa aika lähelle kilometrin päähän keskiselle Rautjärvelle. Majavalla on montakin syytä rakentaa tuo patonsa. Yksi liittyy tähän, mikä näemme tuolla tässä taustalla, vanha pesäkeko, jonka suuaukkoja ne haluavat pysyvän turvallisesti vedenpinnan alla. Ja tätä vedenpintaa säännöstelemällä tämä turvallisuus taataan. Samoin padon avulla talvinen vedenpinta säilyy riittävän korkeana, jotta jään alla pystyy liikkumaan esim. Ravintolautan ääreen ja muutenkin. Ja sitten myös kun tulvavesi nousee rannoille, niin majavat pääsevät ruokailemaan ja kuljettamaan ravintoa tähän ravintolauttaansa. Joo, majaviahan kutsutaan ekosysteemi-insinööreiksi, koska niiden toimet muistuttavat ihmistenkin rakennustoimia jossain määrin. Tietysti tuo pato on hyvin näkyvä osoitus siitä. Ja tämmöinen ekosysteemi-insinööri tarkoittaa sitä, että se muuttaa aineiden, orgaanisen aineen ja veden kiertokulkua luonnossa. Ja esimerkiksi tuo pato on hyvä esimerkki. Siinä on ehkä 10 kuutiota ainesta. Ja se pidättää sitten tällaisessa patoaltaassa ehkä keskimäärin 5000 kuutiota sedimenttiä, eli sen vaikutus on aikamoisen voimakas. Yksi rakennepiirre, joka täällä boreaalisten alueiden järvillä on se, että nämä rannat on aika syviä heti tästä. Jos me vaikka nyt mitataan tästä tämmöinen, niin se on ehkä tämmöinen 5-60 senttiä, ja tää on esimerkiksi sorsan poikasille aivan liian syvää vettä, vaikka siellä olisi jotain syötävää tuolla pohjassa, se olisi liian syvällä. Ja kun majava tekee tämän tulvauksensa, niin tänne syntyy suuri määrä tämmöistä matalaa rantaa, jossa veden syvyys on vaan 2-30 senttiä, ja se on hyvin edullinen piirre. On se nyt sitten sammakkoeläimiä tai kahlaadia tai sorsan poikasia. No, täällä Evon alueella ollaan käytetty aika paljon tämmöisiä aktiivisuuspyydyksiä, joita kansanomaisesti pöteröiksi kutsumme. Nämä on aika näppäriä tämmöisen vesiselkärangattomien pyynnissä, koska ne pyytää aika monenlaisia otuksia. Ja esiin tähän juuri tähän majavaan liittyen näillä on havaittu, että ihan näillä uusimmilla majavaltailla on ihan valtavat määrät tämmöisiä sukeltajakuoriaisia, joita sitten esimerkiksi sorsat voivat käyttää ravintona. Lammen rannalla oletko nähnyt suuren suurta kekoa? Sellaista, joka on oksista tehty kerrassa vahvaa tekoa. Puron varrelta olet ehkä löytänyt puut kaadetut, niistä tehtyä patoa kovasti kummastellut. Ja kun Evon järvet, niin kuin järvet yleensäkin muuttuvat ajan myötä. Suomessa järvien elinikä on noin 10-11 000 vuotta. Sitten viime jääkauden kaikki järvemme ovat muotoutuneet. Ja ne myöskin, niillä on, kuten meillä ihmisilläkin, on
oma elinkaarensa. Evolla voi nähdä järviä, jotka ovat jo umpeen kasvamassa ja elävät ikään kuin lähellä viimeistä vaihetta avovesialueina. Mutta kuten tämä takanani oleva syrjäalueen järvi, niin vaikka tässä tiettyä umpeen kasvamista on havaittamissa rannoilta käsin, niin voi sanoa, että tämä järvi varmasti on tässä järvenä vielä tuhansia vuosia meidän jälkeemme, ellei ihminen tätä kuivata tai täytä. Järvet ovat muuttuneet siis jääkauden jälkeen, mutta muutoksia tietysti on tapahtunut myöskin tässä viime vuosikymmeninä ja useimmiten taustalla on ihmisen vaikutus elinympäristöön. Vaikutuksia tulee tuolta ilmasta käsin laskeuman muodossa. Tänäkin päivänä tulee hapanta laskeumaa taivaalta alas. Aikaisempina vuosikymmeninä 70- ja vielä 80-luvulla nykyistä huomattavasti enempi tuli esimerkiksi rikkilaskeumaa taivaalta alas. Ja tietysti ihmisen maankäyttö ja aktiviteetit täällä valuma-alueella vaikuttavat järviin. Evon järvet ovat, kuten jo todettiin aiemmin, pääosa järvistä on aika tummavetisiä ja sekin on tietysti tietynlainen pitkä prosessi tässä valuma-alueen muuttumisessa jääkauden jälkeen ja tämän orgaanisen maakerroksen muodostumisessa tuohon pintamaahan. Ja sieltä tapahtuva huuhtouma sitten kuljettaa orgaanisia yhdisteitä, ennen muuta humusyhdisteitä, järviin ja aikaansaa sitten veden tumman värin. Että kyllä nämä järvet muuttuu ja tietysti näiden järvien myöskin eliöyhteisöt on jatkuvassa muutoksen tilassa, että täällä on joka järvessä lähes tulkoon Evon alueellakin on monimuotoinen ravintoverkko ja muutoksia. Kun tässä ravintoverkossa tapahtuu esimerkiksi kalastossa, niin tällä kaikella on oma vaikutuksensa sitten myöskin järvien tilaan. Lammen rannalla oletko nähnyt suuren suurta kekoa? Sellaista, joka on oksista tehty kerrassa vahvaa tekoa. Puron varrelta olet ehkä löytänyt puut kaadetut, niistä tehtyä patoa. Kovasti kummastellut, ja kun illan tullen alkaa kuulua lammelta kummaa läiskyntää, mietit, mikä ihme metsässä ährystää. Maja, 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 maja. No, nämä majavan niin kutsutut ekosysteemipalvelut on niiden arvoksi pohjoisella pallonpuoliskolla on laskettu jopa sadoiksi miljooniksi dollareiksi. Siellä on monenlaisia asioita. Yksi iso liittyy tämmöiseen tulvan torjuntaan. Useinhan mielletään, että majava on ihmiselle haitaksi, kun se tulvaa metsiä ja tietyllä paikalla näin onkin, mutta nämä hyödyt voi olla aika paljon mittavampia. Yksi kuuluisimpia tapauksia on ehkä tämä vuoden 1993 St. Louisin tulva, josta taisi seurata 17 miljardin dollarin vahingot. Ja tämähän jo osittain johtui siitä, että Mississippi-joen latvavesiltä on hävinnyt valtaisa määrä majavakosteikkoja. Ja on laskettu, että nämä kosteikot olisi pidättänyt siellä 2-3 kertaa sen vesimassa, joka tämän St. Louis-kaupungin hukutti. Joo, majavan vaikutukset on aika moiset. Ikään kuin maisematasolla on se, että maisemassa on monia laikkuja, jotka ovat tämmöisen sukkession majavan laikun kiertokulun eri vaiheissa, niin kuin tässä ollaan nyt tämmöisessä majavan tulvan
jälkeisvaiheessa, ehkä viides vuosi, sellaista, ja tässä maisemassa laikut on eri vaiheissa, jolloin ne hyödyttävät sitten eri eliöitä. Ja näitä on lukuisia, näitä ryhmiä, jotka majavista hyötyvät silloin, kun vesi on korkealla. Siellä on sammakoita ja sorsapoikueita ja lepakoita. Ja aika tuoreessa tutkimuksessa täällä Evolla niin havaitsimme, että eri maanisäkkäitäkin, hirviä, saukkoja, näätiä oli enemmän majavapaikoilla kuin muilla.